Työtekijänsä opettaa. No just. Näin on tehty aina ennenkin. Ha. Mä oon vaan töissä täällä. EU:n osarahoittamassa menestysreseptihankkeessa on julkaistu ravintola-alan tuottavuus- ja työhyvinvointiloikan tiekartta. Tiekartan avulla Suomesta voidaan tehdä ravintola-alan mallimaa tuottavuuden ja työhyvinvoinnin yhteensovittamisessa. Aikamoinen visio, eikö? Tiekartassa esitellään ravintola-alalla vallitsevia myyttejä ja annetaan keinoja niiden murtamiseen. Hyvä johtaminen, hyvinvoiva tiimi ja fiksut toimintatavat tekevät ravintolasta menestyvän ja työstä mielekästä. Tiekartan menestysresepti perustuu 5 askelmaan. Perusta kuntoon, viestintä ja vuorovaikutus, työhyvinvointi ja jaksaminen, yhteistyö ja yhteisöllisyys, osallistava ja jatkuva kehittäminen. Tiekartasta löytyy myös liikennevalomallilla toimiva MISA-lista. Jokaiselle askelmalle on omat pointtinsa ja pääset etenemään askelmalta toiselle jatkuvan kehittämisen avulla. MISAt kuntoon myös tuottavuuden ja työhyvinvoinnin kannalta, eikö vain? Tutustu Tiekarttaan hankkeemme kotisivuilla www.sujuvuudestakilpailuetua.fi. Ai niin, nähdään tällä viikolla gastromessuilla.